Käydään läpi Henkan kanssa kulunutta kuukautta VPS-edustusjoukkueen kanssa. Miten joukkueen kanssa kulunut kuukausi on sujunut? Mikä fiilis joukkueessa on? No ihan hyvä, että tietenkin sarja lähtenyt käyntiin ja tuossa oli jonkun verran sairasteluja ja loukkaantumisia alettu saamaan pikkuhiljaa myös noita loukkaantuneita takaisin, niin siinä mielessä taas vähän sen fiilis aina nousee tietenkin, että saadaan pelaajia lisää rinkiin ja siinä mielessä ollut tosi kova tämä sarja alku meille ja mun mielestä ollaan ihan peliesitykset ollut ihan ok, että tietenkään pistemäärä ei ole se mitä ollaan toivottu, mutta peliesitykset ihan hyvä ja mun mielestä viime peli nyt Honkaa vastaan on hyviä merkkejä tulemasta. Ja sanoit viime haastattelussa, että vasta muutaman ottelun jälkeen pystyt sanomaan, että mitkä sun odotukset tälle kaudelle on, niin onko vieläkin liian varhaista sanoa, että mitkä ne on, vai pystyt sä jo nyt vähän avaa? No joo, siis no kyllä tietenkin tuosta jos ajattelee tilastollisesti katsoa, niin että maalinteko on tuottanut vaikeuksia, mutta puolustuspeli on ollut hyvässä jamassa. Ja mun mielestä osoitti oikeastaan viimeinen peli Honkaa vastaan oli niin oikeastaan kärjisti se, että kyllä me niin nyt luotiin paikkoja enemmän kuin alkukauden peleissä, mutta puolustuksellisesti oltiin aika varmoja tänään tai siinäkin pelissä. Sitä ollaan jonkun verran harjoiteltu ja käyty läpi ja ne niin näkyy ja pelaajat suorittaa sitä hyvin. Pelin avaaminen mun mielestä sujuu hyvin, mutta sitten taas siitä, että miten me siitä jatketaan sitä peliä, niin se on vähän tuottaa vielä ongelmia. Mutta mun mielestä nyt jo päästiin. Totta kai jokainen peli on erilainen ja vastustettu erilaisia, niin ei voisi sanoa, että nyt se toimii ja nyt se ei, koska Honka pelasi eri lailla kuin aikaisemmat joukkueet. Niin ainakin nyt tuossa suhteessa, mutta se maalin teko edelleen, että siihen me tarvitaan terävyyttä. Ja varmaan vielä sitä, että miten me luodaan paikkoja, kun me saataisiin pelaajia lisää tuonne hyökkäys kolmannekselle mukaan, niin se on ehkä semmoinen, mitä meidän pitää käydä läpi. Ja tosiaan sanoit, että jonkin verran noita loukkaantuneita on jo tullut takaisin, mutta kuitenkin niitä on vielä loukkaantuneita. Niin minkälaisia haasteita nämä tuo harjoittelussa ja otteluissa? No tuohan ne tietyllä tapaa tietyille pelipaikoille. Et tietenkin tuossa nyt niin kun siirtoikkuna meni umpeen, niin tuli pari loukkaantumista siihen sitten. Ja tietysti, että saatiin takaisin, mutta sitten taas menetettiin. Et kyllä tämä niin vähän harmi poikien puolesta ja tärkeitä pelaajia aina kumminkin sivussa. Että totta kai se tuo vähän se. Mutta meillä on kumminkin tietyille pelipaikoille on pelaajia ja sitten pitää vaan löytää se ratkaisu siitä omasta mitä on. Ja kyllä me mun mielestä taas jos pelataan viime peliin, niin oltiin ihan sillä lailla vaarallisia myös siihen, että hyökkäyspeli toimi ihan hyvin ja luotiin niitä paikkoja. Ettei se siitä, tietenkin se viimeistely sitten. Ja kaikki noin hyökkäyspään pelaajat on vähän erityyppisiä, niin se tietenkin muuttaa vähän sitä pelaamista. Mutta siinä suhteessa onnistuttiin ihan hyvin ainakin tossa, että niinkin pitää jatkaa sitä. Ja minkälaisia odotuksia sulla on tähän tulevaan kuukauteen? No, tietysti taas niin tuo perjantaina tulee heti seuraava peli ja nyt panokset tietyllä tapaa kasvaa, vaikka nyt pistemäärä on ihan sama, mutta niin aletaan, kausiko etenee, niin sitten aletaan katsoa vähän enemmän, aletaan katsoa sitä sarjataulukkoa sun muuta, vaikka sillä nyt ei sillä ei ole vielä merkitystä, mutta totta kai se alkaa joukkueet alkaa saamaan pisteitä ja sitten, että ei haluttaisi jäädä sinne alas, että oltaisiin siinä taistelemassa siinä ylemmän loppusarjan paikasta, niin siinä mielessä tietysti panokset siinä suhteessa kasvaa ja tulee mielenkiintoisia pelejä. Että nyt tullaan, että me ollaan paljon puhuttu, että meidän alku oli vaikea, että oli HJK kaksi kertaa ja Honka tuossa, mutta nyt tulee sitten tulee Maarianhaminaa ja Ouluun ja tommosia, että ei ne pelit siitä yhtään helpotu, mutta tietysti että oletukset ehkä siitä, että mahdollisuuksia täyteen pistepotti olisi suuremmat nyt noissa. Että vaikka meillä on joka pelissä ollut mun mielestä ihan hyvät mahdollisuudet taistella niistä kolmesta pisteestä, niin nyt aletaan tulemaan niihin, mitä varmaan odotukset on, että niitä pystytään sitten varsinkin kotona voittamaan. Ja et siinä mielessä mielenkiinnolla odotan tulevaa kuukautta. Ja sä Henkka valmennat myös VPS:n B-junnu poikia. Miten niiden kausi on lähtenyt käyntiin? Miten teillä siellä menee? Joo, kausihan alkoi tosi aikaisin, että SM-karsinat alkoi siinä tammikuun viimeinen viikonloppu. Ja oikeastaan aloitettiin ihan hyvin pari kierrosta vähän harjoiteltiin. Uusia kuvioita ja sitten lähti todella hyvin kulkemaan. Ja nyt on ollut viimeinen kuukausi taas tuloksellisesti, ei olla päästy siihen, mihin oltaisiin haluttu. Ja niin siinä on sitten divarikin alkanut ja myös kakkosdivari alkanut. Et meillä on kolme sarjaa nyt B:ssä pyörii, että siinä on aika hulavaloa pyörii. Mutta hyvät on pelejä, mutta hyvin on mennyt, pojat on treenannut hyvin, hyvällä asenteella. Ja tietysti aina
aina nuorten kanssa, kun toimitaan, niin pitää aina käydä tiettyjä keskusteluita ja vähän terävöittää asioita, mutta hyvin tekee ja siellä on hyviä nuoria tulee taas niin ylöspäin, niin on niiden kanssa kiva toimia. Mutta nyt pitää saada vähän tulos käyrään sielläkin sitten vähän parempaan suuntaan. Mutta pelillisesti ollaan oltu ihan hyviä, ettei siinä, mutta tulokset ei ole ihan ollut sitä, mitä ollaan odotettu. Akatemia- ja A-junnavalmentaja Emil sanoi sen haastattelussa, että kun he pelaa kahta eri sarjaa, niin se on välillä vähän tasapainottelu, niin mitäs teillä sitten, jos te pelaatte kolme eri sarjaa, onko poikia jotenkin enemmän vai miten se toimii? No totta kai meillä on yli 40 pelaajaa, mutta kyllä niin aina tulee loukkaantumisia ja sairasteluja ja sun muita, että sitten kun niitä ei saa oikein käyttää sekaisin noita, että mitkä pelaa ylempänä, niitä ei oikein sitten alempana enää niin paljon saa käyttää, niin sehän tuo, että jos on tasapainottelu kahden joukkojen kanssa, niin kyllä tämä on semmoista nuoralla tanssimista sitten näiden kolmen sarjan kanssa, että siinä mielessä. Mutta niin kyllä me ollaan tuossa yritetty yhteistyötä 08 ikäluokan kanssa saada, ja sitten pitää sitä vielä vähän terävöittää, että saataisiin vielä pelejä, että ne on heille myös hyviä pelejä tulevaa B-junnu ikäkautta silmällä pitäen, niin on. Ja tämä on aikaisemminkin toiminut hyvin seurassa, että ollaan niin sanotusta U15 joukkueesta otettu sitten pelaajia, jotka tarvii vähän lisähaasteita siihen omaan tekemiseen, niin on sitten sitä kautta sitten saadaan varmaan pyöritettyä. Totta kai heillä myös on omat sarjat, mitkä vaikuttaa siihen, mutta vaatii paljon keskusteluita ja pelaajien pyörittelyä ja miettii se, että missä kenenkin on hyvä pelata milloinkin. Käydään Kimmon kanssa läpi naisten joukkueen kulunutta kuukautta. Niin miten teillä on kulunut kuukausi sujunut? Mikä fiilis joukkueessa on? Joukkueen fiilis on, kiitos kysymystäni, oikein hyvä tällä hetkellä. Että meillähän sarjat nyt alkoi sekä kakkonen että kolmonen. Meillä on jonkun verran loukkaantumisia tai sairastumisia ollut, eli meillä vähän lievää koronaa oli tuossa, että meillä oli kolme pelaajasta, kaksi vielä toipuu vähän niin koronassa. Ja sitten meillä on ollut pikkuvaivoja nilkan seudulla lähinnä, ei pelkästään nilkkaa, mutta sillä seudulla jalkapöytä ja muuta. Ja siinä on semmoinen pieni ongelma, että lähes kaikki nämä sairastuneet, loukkaantuneet on ollut laitapakki, että meillä on ollut laitapakki pulaa nyt oikein. Että tänään esimerkiksi on naisten kakkosen peli ja meidän molemmat laitapakit on keskentään keskustan pelaajia. Että semmoinen pieni haaste on tiettyjen pelipaikkojen suhteen ollut. Mutta mistään vakavista vammoista ei ole kyse, että kaikki on piakkoin pelikuntoisia niistä, joissa on näitä loukkaantumisia. Harjoittelu tietenkin vähän nyt kärsii sitten, kun me pelataan kahta sarjaa. Ja nyt alkuun, kun me pelataan kahta sarjaa, niin vähän ongelma, että pelit ei ole kovin peräkkäin. Et niitä on vähän sikisakin viikolla, mutta me päästään jossain vaiheessa semmoiseen rytmiin, että meillä on peräkkäisenä päivänä kakkonen ja kolmonen. Ja se helpottaa sitten harjoitteluarkea, että siinä on semmoinen tulevaisuuden näkymä kuitenkin. Ja sitten vähän arjessa on näkynyt se, että meillä on voimakkaasti opiskelijapitoinen joukkue ja opiskelijatulo vappusatto on tärkein. Se näkyy jonkun verran sitten meidän arjessa, että osa halusi keskittyä vapun nautintoihin. Ja sä tosiaan mainitsitkin jo, että ne molemmat sarjat on lähtenyt käyntiin, niin onko se sun mielestä ne pelit sujunut odotetusti? Kakkosessa meillä oli kaksi peliä, ensin me voittiin 3-0. Ja se oli rutiininomainen voitto toki ekapuolella, joka oli ihan hyväkin. Tokapuolella oli rutiininomaisessa toisessa pelissä. Meillä myös ensimmäisessä pelissä oli vähän maalinteon kanssa, eikä vähänkään vaan ongelmia, että me ei saatu hyvistäkään paikoista sisään. Ja toisessa pelissä sitten korostutta ja ei rankkarista tekemättä maalia. Ja muistakin avopaikoista, niin jäätiin sitten vieras tasapeliin. Toki mä koin näin, että jossain vaiheessa tarvitaan herätyksiä, ettei kuvitella, että ollaan liian hyviä. Ja tasapeli ei ole siihen maagisen huono tulos, että tappio olisi maagisen huono ja tasapeli olisi sellainen välttävä herätys. Toivottavasti se herätti pelaajia. Toki ei asenteessa mitään ongelmia ollut, että asenne on ollut kyllä hyvä pelaajilla, mutta ehkä semmoinen tappajameininki kautta sillä kentällä. Kolmonen lähti myös käyntiin, me voitettiin siinä. Ja kolmonenhan lähinnä meillä pelaajakehityssarja. Ja siinä pelissä meillä oli myös pelaajia VFAsta, kuten oli edellisessä kakkosen pelissäkin. Eli sitä kautta myös se yhteistyö on lähtenyt sitten käyntiin tämän pelaajavaihdonkin puolesta meidän näkökulmasta. Sä vähän avasitkin jo sitä, että miten toi teidän joukkueen arki, että miltä se näyttää tällä hetkellä. Mutta haluaisitte vielä kertoa meille, että miten te esimerkiksi treenaatte tällä hetkellä, miltä se niin kun arki näyttää? Meillä on joukkuereeniä noin 3 reeniä viikossa, mutta meillä myös 3. asteen opiskelijat ja 2. asteen opiskelijat tietenkin niin pystyy osallistumaan aamureeneihin meillä, eli osa pelaajista saa 5-6 reeniäkin viikossa sitä kautta määrällisesti. Ja
tietenkin nyt alkaa mennä pikkuhiljaa töihin osaa, että nämä aamureenit jää heikommalle osalle, mutta sitten me lisätään iltareenien määrää ja se rytmi on ollut vähän hankala tässä, josta mä mainitsinkin tuossa aikaisemmin, eli kun on ollut vähän pelejä siellä täällä, niin pitäisi olla palauttavia ja valmistavia, mutta me ollaan nyt tehty semmoinen päätös, että me reenataan kakkosta divaria pelaavan joukkueen mukaan. Eli kolmosen harjoittelu tavallaan ei tähtää niihin peleihin. Ja mitä odotuksia sulla on tätä tulevaa kuukautta? Pelipainotteinen kuukausi. Meillä on varmaan eniten pelejä tässä kuussa kaikista kuukausista. En ole nyt ihan tarkkaan laskenut, mutta tässä on joka viikko on kahta peliä, eli kakkosta ja kolmosta. Toki rytmi vähän vaihtelee, että nyt meillä oli lauantaina kakkosta, nyt on tiistaina kakkosta ja seuraava viikon päästä lauantaina, eli 10 päivän tauko. Eli rytmi vähän vaihtelee. Kolmosessa on säännöllisempi rytmi, että joka torstai peli. Että peli täytteistä. Ja sitten haaste aiheuttaa kentät, että ne on tällä hetkellä tosi täynnä ja korvaavia vuoroja, kun Lemonsoft on muussa käytössä, pelikäytössä muilla joukkueilla, niin on vaikea kyllä löytää. Eli se aiheuttaa arkea semmoisia haasteita. On tullut tutuksi Isolahti ja Nya Envallen ja Variska jo tässä vaiheessa. Well, we are doing a recap of April with Emil, their A Junior Academy team coach. How was the previous months with the team? Yeah, I think quite good. It was, we've had some good games with the A Juniors, which most of the guys who play Academy games got to play in, so quite fit and good to have a good first game with the Academy team. Yeah, the Academy season also started last week and you had a good game. What are your thoughts on that game? Yeah, no, I thought the opponent was quite good. We just came out quite sharp and were good, so we were pleased with the performance. And you also have a game this week against Yarrow with the Academy team? Yep, the Academy has a game against Yarrow and A Juniors have a game on the weekend. What are your expectations on these games? First, the game on Wednesday against Yarrow? I think, you know, they're a setup similar to ours, so don't really know who they'll have or what to expect, but most of the teams we play in both leagues are quite challenging games, so we just go out and play and try to do our best out there. And what are your expectations overall for the upcoming month? No, I think just now trying to balance both the Academy and A Junior games, it was a little bit maybe easier to balance when you just had one game on the weekend, but now, you know, just trying to get guys playing in the right places and get enough rest while still maintaining intensity in training. So that'll kind of just be the challenge to balance that with games during the week and the weekend.